Näin se keksi muren. My only friend is Jackie D, coming straight from Tennessee. I think I have another one, the last one, then I'm done. Then I'll see you, then I don't. I try to hold on the moment. Then I see you, then I don't. All the money is spent. Hey, hey, hey. What was born on the 13th day. Hey, hey, hey. What was born on the 13th day. My mama said don't think too much. I'll never think I'll live the clutch. Täällä sitä taas ajella. Järtsä ja Los Cojones. Ollaan just menossa hakemaan Lindemania Jyskentie 10. Taitaa olla juurikin tässä. Tämä talo, kyllä. Ja kohteena olisi Helsinki. Helsinki City Marathon 2015. Mitä tähän sanoo Aki? Ei mitään. Ei oo enää mitään puhuttavaa siis. Kaikki on sanottu. I was born on the 13th day. Hey, hey, hey. Noho, mikä mies täällä? Moi. Moi. No. Pitäisikö me johonkin lähteä juokseen? Ei, tässä nyt no, enää kiire on mihin. Kun tässä saattaa olla jotain. Emme tarvi hupparia semmoista. Hei vaan ensiksi. Hei. Tuohan nyt tänne sieltä. Hei, niin jotain tänne. Saat ottaa ihan mitä haluat. Ei mulla oikein. Lähtä kohta siltä pois, että tulee viimeisenä kyytiin, eli kerti. Tuleeko viimeinenkin kyytiin? Suudellaan viitsi. Hei, onneksi olkoon. Kiitos. Mukava nähdä. Please. I was born on the 13th day. No niin, enää yksi puuttuu joukosta ennen Helkala Basecampia. Kervinen käy järvenpäästä hakee. Ja jatketaan siitä tosiaan Helkalalle. I was born on the 13th day. No niin, tultiin täällä Kerviselle, saadaan viimeinen kadonnut lammas Lammaskadulta kyytiin. No. Jani, mitkä fiilikset? Ihan hyvät. Ihan hyvät. Pitäisikö tänään vähän juossa? No, muutama hassu askel. Keli näyttäisi ihan lupavalta. Joo, melko lämmin tää. No, ei se lämmin ole ennenkään luita rikko. Ei tosiaan. Sano saksalainen, vai miten se? Joo. Otetaan vielä tullo. Siinä. Joo, ja tästä kohden Helkalaa sitten varmaan. Siellä kato kuskille varattu kylmä lonkero suoraan jääkaapista. Oikein, pitää tää vastasi jo toimia. No niin, saavuttiin tänne Helkala Basecampille. Moro. Moro. Vanha äijä on vetänyt ihan kamo värit päälle. Ei tarvi maastoutua. Tää on vihreä. Moro. Viimeiset kuvat Kohosesta ennen kuolemaa. Rock rock. Siellä on Jani, Juha, Aki. Mikko, kerro lisää jotain hauskaa. Ei tässä. Nyt on saatu numerot rintaan ja odotellaan paikallisbussia, että päässään keskustaan. Hyvä. Kisapaikalle. Lämpöä riittää. On tosi lämmin keli. No. Tähän juurikaan ei tuulekaan. 22 luvattu tälle päivälle. Että varmasti ylittyy monin paikoin. Siellä on mitään sanottavaa. Joo, tuossa tuli katsottu. Toissapäivänä yksi dokumentti juoksukuolemista ja tässä olisi pelimerkit olisi aika hyvin kohillaan. 33 vuotta ikää ja vähän kaikennäköistä pikku vaivaa. Joo. No ei ehkä lähdetä siitä kuitenkaan. Juha, ihan iloinen päivä tukku. Niin. Juhalla mitään. Tehdään parhaamme ja katsotaan mihin se riittää. Niin just. Joo. Maalissa sitten. Nähdään.
Maalissa odottaa nautinto. Niinpä, niinpä. Kylmä, mitä säkkisit? Kylmä bissi. Edelleenkin edellisvuosien tapaan niin täysin typerää lähteä juokseen yli 40 kilometriä. Sama voi mennä ajoneuvoon. Niin. Aikuiset miehet. Mieluummin vaikka mopoautuun. No mieluummin. Joo, kyllä. Ei siinä. Mennään näillä. Noniin, nyt ollaan matkalla. Joo. Pikkuhiljaa alkaa kaupunki näkyy. Pikkuhiljaa. Joo. Tunti aikaa. Joo. Siellä on Jani ja Juha. Joo. Matkustaa julkisilla. Joo. Kohti koitosta. Niin. Et kyllä tässä pikkuhiljaa olisi sellainen mieli, että voisi päästä juokseen. Niinpä. Päästään ryppään. Niinpä. Hei. Joo. Aki jäi mököttää vähän tonne eri puolelle. Vähän erilainen nuori. Ei siinä. I was born on the 13th day. Mitä Mikko? Missä ollaan? Kampissa. Harvemmin varmaan sekä rikot päälle täällä pyörä. Harvemmin. Komeen näköisiä äijiä täällä. Jätket täällä tekee viime hetken solmuja. Miten menee? Solmu? Kannaan saa auki vasta maalissa. Joo, no, se on pientä. Pientä jonottelua tässä. 22 minuuttia starttia. Tässä vessaskin kerätäkään. No. Oh. Jätkät, täällä ollaan taas. Taas ollaan. Syke on usein jonkinlainen desamu tässä. Kaikki hullut tänne tuleekin. Oh, no. Aika lailla samoin paikoin kuin viime vuonna. Kyllä joo. Ei tässä. Se eräänlainen huipentuma tämäkin. Kymmenen minuuttia starttiin. Oh. Ja tästä. Ei, tietääkseni on sen paikan, mihin äijät tulee vastaan. Liikutaan. Jani säätää. Nyt pääsette omille lähtöasemille. Aivan loistavaa. Nyt tunnelma tiivistyy. Päästiin kahden puolen tonne I can see many smiling, exciting faces. Super great, cool today. Thank you. So it's 30 seconds to the start, and here we will see the start pistol, ladies and gentlemen. Puoli minuuttia. Ja näin kaikki keskittyvät siihen, että kohta lähdetään. Siinä se Juha lähtee. Tolas mene. Näin se taas läks. Joo. Se mene.
Palataan myöhemmin. Miten Jani menee? Hyvin menee. Ei mitään. Homma käy. Paljonko me ollaan 3 kilsaa just? Joo, ei tässä ole enää paljon jäljellä. Alpa 40, niin ollaan maalissa. Juha läks omia menoja. Nyt se menee tuolla. Noin. Joo, ehkä saanhan se kiinni vielä. Joo, totta kai. I was born on the 13th day. Hetkinen, täältähän tulee ihan niinku... Kato. Joo, tää on virkistävä. Tää on vaihtelua. Virkistävää vaihtelua kyllä yleensä. Hyvä. Mä varmaan tietää mitä se tarkoittaa. Kaikki on. Missä muut on? En tiedä. Et käy nyt sinne perinteisesti tietää. Juoksijoita lähes 4,5 000 Japanin Nakajima on ohittanut jo tämän paikan ja sitten tulevat suomalaiset Otto Laitinen ja Jani Ruutinen seuraavaksi tähän juomapisteelle. Odottuneesta olevan kakkosena Jani Ruutinen on kolmantena. Mennään tänään sellaista 2:30 vauhtia tällä juomamaratonilla. Ei mitään huippumenoa, mutta tästä onkin kuntoilijoiden ikioma Suomen suurin maratonjuoksutapahtuma Helsinki City Marathon. 35. kerta jo, ajatelkaa. Kyllä niitä perinteitä tänä vuonna tosiaan löytyy. I was born on the 13th day. Jätkät painaa. Kohta 10 takana. Hyvä setti. Vasen pohja vähän tiukkaa, mutta eikä se mitään kipeätä, mutta ei välitetä niistä. Tässä näin. 1/4 takana. Ei mitään, kova työtä. Eikö vaan? I was born on the 13th day. Täällä ollaan. Joo. Taas. Valitettavasti en pysty antaa mitään asiantuntijalausuntoa tästä juoksuurheilusta ja sen niin tasosta. Menkö nyt? Missä löytyy kuitenkin löytyy kädestä? Löytyy. Siihen löytyy asiantuntemusta kuitenkin. Ja... Tänä vuonna huollon painopiste on luotu. Niin. Tuolla paistaa tollanen aurinko. Aika nihkeä. Nihkeä ilma. Japanilainen johtaa. Nyt odotellaan Lindemania. Jani, 12 kilsaa, miten menee? Hyvin menee. Oli vähän pieniä vaikeuksia tuossa matkan varrella. Mä lonkkaan ja vatsaan ja vähän imetysongelmaa. Meille tuntuu siitä, että saa ohi ja matka voi jatkua. Tällä ei tehdä taas yhtään mitään. Miten menee? No niin, miten kulkee? Vähän kiristää, mutta ei, tässä menee. Nähdäänkö me niinku uudestaan tässä samassa kohtaa? Tässä. Joo, me ollaan tässä samassa huurissa. Miten kulkee? Oli vähän ongelmia matkalla. Okei. Okay. Joo, no niin. Juha oli hyvässä vauhdissa kanssa. Onko se mennyt kuinka paljon sitten? No ei, tästä tuli vielä varmaan niinku 5 minuuttia perässä. Okay. Joo, nähdään kohta. Moi. Matka jatkuu. Jatkuu. Alat painaa. 17 kilsaa takana. Pientä alamäkeä kohti Espaa. Tutut paikat. Juha kuulemma noin 5 minuuttia meitä eilen. Hyvää vauhtia painanut tulee. Katsotaan, jos vaikka vastaa tulisi. I was born on the 13th day. Mutta tässähän niinku jokainen on valinnut oman huvinsa ja heillä näyttää olevan siellä... Siellä näyttää olevan tsirbuleita, että toiset juoksee ja toiset kattelee bikinitsiksuja. Että... Mä luulen, että toi kulkee aika kovaa toi vene kaiken lisäksi. Että... Tää rinnanäköistä askelta ja kaveri vielä siinä pitkällä matkaa aiottu kuvata koko 42 kilometriä. Jani Kirvinen, korvi mies! Hyvä Jani! Ja sitten 4.7. Puoliväli.
21 ja jotain. Aika on mennyt tunti 53. Kervistä enää missään. Se on hivuttautunut. Huomasin joku aika sitten, että mies ei näissä peesaa. Ei se auta painaa. Lähdetään katsomaan mihin asti se Juha kerkisi. Tässä on nyt 3 tunnin ryhmä mennyt ja me odotellaan Lindeman nimistä kaveria. Ei ole sentään Till Lindeman, mutta hyvin lähellä. 3 tuntia mennyt, mutta holopaista ei näy. Niin. Hän tulee kohta. Hän tulee varmaan ihan niin kuin näillä näppäimillä. Onko holopainen mennyt jo? Also going on for the second round. Good luck and enjoy the run. Toiselle kierrokselle. 40. Ja 24 kilsaa. Lisää. I love Lindberg. Kervistä enää vielä käyssä. Kenttien ja nautii juoksusta. Eikä tosi Lindemania. Sen verran täytyy saada kameraa, voi olla vähän varjossa, mutta hieno Volvo Amazon on tuolla kyllä parkissa. Kiinnittää huomenta renkaissa. Niin ihailtu tässä hetken aikaa. Maraton raportoinnissa niin ollaan keskitytty olennaisuuksiin. Nimenomaan. Katso! 8 nahkahanhea aurassa. Sielläkö ne on? Näin. Näin 35 kilsaa tulee ja... Moro! Niin Lindeman, miten menee? Vähän kukkusta. Kukkusta? Joo. Missä Kervin? En mene tiedä, se vaan hävisi. Tuutko pääsin? Joo. Joo. Ihan jees! Näin se keksi muren. Ei meillä oo vettä tässä. No se mikä me voisin sivussa pullu. Ei oo sitä nyt. Missä se on? Se tippu pois matkasta jo. No, jo. Siitä. Otatko enemmän? No kaikki. Joo. Miten kulkee muuten? Kömppä on ihan. Onks tota... Juha jäi taakse jo vissiin vai? Joo. Tuleeks se Janin kanssa samaa matkaa? Ei Janin pystyä. Okei. Okay. Nähdään kohta. Näkyykö Kervistä? Mun mielestä sanoit, että Kervinen jätti kesken. Sano. Täytyy vielä isot varmistaa se, että... Onks Kervinen tossa sen takana sitten? Iso. Mitä kulkee? Aika vaikeeta, ei tarvi enää. Ei tarvi enää. Joo. Kervinen vielä mukana. En tiedä. Joo. Tuliks se, Mikko menee tossa vähän sun edellä, mutta sen on jotain, että oliks niin, että Kervinen jätti kesken vai kuuliks mä väärin? Ei mitään tietoa. En tiedä. Okei. Okay. Ei se tiedä. Joo. No mut hei, nähdään kohta siellä. Nähdään kohta siellä. Joo. Moro. Kulkee! Ei tarvi lääkettä. Jos olisi jotain alkoholita työtavaa, niin se olisi kova. Keeriä löytyy kanssa. Ota nyt jotain vielä, miten kulkee? Eikö tää menee loppuun? Meneekö maali? Menee. Hyvä, hyvä. 26 kilsan kohdalla menee loppuun. Vituttaa ne jo. Ei, nyt alkaa olla parempi mieli. 26 kilsan kohdalla vituttiin. No juokse sitten, äläkä selitä! Juokse perästä! I was born on the 13th day. Tullaan lähelle. Eikä se koskaan käynyt. Arpa Jääskeläinen, Sami Nikula, Timo Holopainen.
tohone! Ja kohtimaalia sitten Järvenkin Veikko Oletana ja Matti Hyytinen. Alessandro Marari, komplimentti ennen Alessandro. Sandra Jouppina ja Akadiikka Kulttuuleen. Onnittelut kaikille upeasta kulttuurista. Säännössä kuulun tässä vaiheessa aikaa. Vaihdaan heidän kunnia aikaa. Ole paha. Olipa ihan lenkki. Oliko vain? Yllättävän helppo. Niin. Oli. Niin, siis. Oli. Niin joo, sama niin. I was born on the 13th day. Hyvä Juho! Juokse! Juokse perkele! Juokse! Mille tuntuu? Jano oli koko ajan. Ensin ei imeytynyt. Se on niin kovaa se sun vauhti, alkuvauhti. Joo, se on liian kova. Ali, se ei imeyty. Se imeytyi ja sitten. Tossa on kohtaa niin. Energiat loppu. Niin, loppu sitten. Ai Jano, sit sä joku vesipiste, niin tänään kaikki kaatuu, en saanut ihan pikkusen. Se neula on nyt. Kiitos. No, tervistä autellaan. Joo. Onnittelut teille kaikille. Elfi Knill aus Deutschland. Tässä Juhaka mennään just lihashuoltoon. Otellaan siellä kervistä, ei ole vielä näkynyt poika. Toivottavasti kaikki ok. Panu Pikkusaari, Tobias Abrahamsson. Grattis, congratulations. Oh. Ihan perseestä tää tuo. Vähän sattuu. Hauskaa se oli. Onnea myös Sari Soutukorva. I was born on the 13th day. Missä matkaa? Pitkä lista on maratonia ja juostuu. Mitä sä jätät? Ei tarvitse. Tää oli yksi parhaista. Hyvä ilma. Oliko hyvä lenkki? Helvetin kuuma. Joo. Jano oli koko ajan. Joo. Ei tarpeeksi sanoa ilmeytetty nestä. Okei. Se oli oikeesti aika lämmin ilma. Todella kuuma. Joo. Helsinki City Marathon 2015 on päättynyt. Äänessä on kiintiöhuoltopoika Järskä ja siinä näyttäisi olevan Mösiö Kohones ja pikkasen lihaa tiskillä. Iso siellä ilmoittaa kotiin mitä on tapahtunut. Ja siellä Kervinen vatsaa vetää sisään ja olut kädessä, niin ilmeisesti kaikki on tänään selviytynyt, mutta tärkeintä mikä tässä on nyt tämmöisen tiukan urheilusuorituksen jälkeen, niin on ravinto ja siirrymme tänne Chef Helkala kahden Michelin tähden keittiöön. Voisitko kertoa mitä täällä on tuloilla? Täällähän on ihan, niin kuin ihan selkeästi näkyy tässä, niin tämähän on tällainen, niin kuin, miten mä sanoisin, hotdogeja mausteilla, eli voisi sanoa jopa, jotkut kutsuu sloppy jokes, mutta periaatteessa chili dog voi olla aika lähellä aika pitkälti niin kuin sotkusta hommaa luvassa. Joo, niinhän se on. Mut kyllä tästä varmaan tulee ihan hyvä, katsotaan. Joo. Voiko Kervinenkin syödä tätä? En mä tiedä. Kervisellä on kaikki mahdolliset laktoosi-intoleranssit ja kaikki muut mahdolliset. Niin. No nyt se syö sitä, ei ole Kervinen ongelma. Joo. Joo, no se ei saa Kervisen ongelma. Voit maistaa? No kyllähän setä voi aina maistaa. Kokkiohjelmissa niin täytyy vähän maistaa. Voi kuinka jännittävää. No niin, katsotaan. Sitten sellainen taustaääni siihen, että. Ja sitten sylkästään takaisin tonne.
Joo, täytyy kyllä tässä niinku asiantuntija lausua, että vähän voisi kyllä olla suolaa enemmän, että tässä joo, on aika tämmönen tota... Tää on aika vähän niinku vielä toistaiseksi pienellä suolalla menty. Tää haisee tämmöiselle kainuulaiselle ratkaisulle, että säästetään suolassa, että oota niin. Ne sitten lisätään vähän myöhemmin. Joo, katsotaan. Mutta niinhän se on, että se joka ei paista, ne ei ole varaa soittaa suuta. Näin se on. Näin. Voi, tämähän meinasi jäädä kameralta kokonaan huomaamatta, että täällä on jo... Se on hieronnut käynnissä. Sovitaan, että se on hieronta. Kyllä. Mikko kutsui tätä äsken rakkaudeksi. Se on, sitä voi kutsua. Hey.